Hei, mä oon Outi, keittiökameleontti-blogista. Ja tänään ajattelin testata, miten granaattiomenan saa avattua ilman, että lopputuloksena on kauhea sotku. Eli se, mitä tässä tarvitaan, on tietenkin granaattiomenoita ja terävä veitsi ja kulho. Ja sitten joko tämmönen vähän tukevampi puulasta tai lusikallakin pärjää. Eli aloitetaan viiltämällä granaattiomenan kylkeen terävällä veitsellä leveyssuunnassa niin, että omenan puoliskat saa irrotettua toisistaan. Tämä kuori voi olla vähän kova, mutta siitä huolimatta täytyy varoa, että siemenet ei mene rikki. Ja sitten vaan molemmat puoliskot irrotetaan toisistaan sormin. Mieluiten kulhon päällä tässä vaiheessa ja niin kuin kuvasta näkyy, niin siemenet on ihan ehjiä vielä tässä vaiheessa ainakin. Ja sitten otetaan tukeva puukauha tai lasta tai lusikka ja aletaan naputella tätä toista puolikasta niin, että siemenet alkaa putolla kulhoon. Ja auttaa, jos tätä puolikasta kääntelee vähän välillä, että saa eri puolelta naputeltua. Välillä voi tarkistaa, että onko siellä vielä siemeniä ja jatkaa sitten naputtelua. Tässä menee jonkun aikaa, mutta lopulta se kuori on aika tyhjä. Ne viimeiset siemenet saa poimittua sieltä kätevästi sormin. Ja tässä on tosiaan sitten toinenkin puolikas naputeltu aika tyhjäksi. Sieltä muutamat siemenet vielä ulhoon. Homma alkaa olla valmis. Se on tosiaan tyhjä se kuori ja sinne kulhoon putoilee vielä vähän niitä vaaleita hedelmän sisuksen paloja. Ne voi poimia sieltä sormin pois. Tässä on kulhollinen siemeniä valmiina. Aika vähän roiskeita. Valkoinen pyyhliinakin säilyy ihan valkoisena. Aika kätevää vai mitä? No, en mä nyt tästä ihan tiedä.